Miten mä en oo vittu yhtään edes yllättynyt, että sä saatanan lihapää osaa omaa kotiin suunnistaa? Se oli ihan erilainen se risteys kuin mitä mä Se muistin. oli niin erilainen se risteys kuin miten ne muistin. Vittu sun muistis ei mua paljon auta, kun ajetaan 200 kilometriä. Missä mun reppu? Missä älä vittu sano mulle, että sä et tiedä, kun mä sanoin sulle kotoa lähtiessä, kun mä lähdin autolle, että ota minun reppu siitä sängyltä, että se on... Vittu, tää ei oo vittu todellista. Mä oon idioottien ympäröimä. Mä oon idioottien ympäröimä! No ketä sieltä nyt tulee? Tervetuloa vaan. Messää Mikael auttaa noiden laukkujen Ei tarvi auttaa. Ei oo kauheasti laukkuja. Ei oo kuin tää Mestarineron kassi. Joo, vittu, tässä oli kiva nähdä. Mä lähden saman tien Helsinkiin. Moikka! No ei nyt ruveta hötkyyn tässä ollenkaan. Eiks joku nyt voi lähettää ne teidän tavarat sieltä? Joo, totta kai. Niinhän me tehdään. Joku, jolla on palokirveset, pääsee ovesta sisään, kun ei varaa vaan niin kenellekään. No ei se sakke mihinkään lähde. Tuutte nyt ainakin kahvit juomaan ja me lähdetäänkin Helin kanssa purkamaan. Olisi ensimmäinen kerta. Ei lähkää hötkyä nyt. Lähdetään purkamaan tää kassi, niin te voitte pojat lähteä vaikka mekäävät tuonne sauna lämmitykseen, niin asiat luttaantuu. Siitä ne itsesseen. Lutviin tuupi. Ihan vaan mielenkiintoista, miten te olette nyt sitten ajatellut tänne, että me vedäspä koko kesän yksillä kalsareilla vai mikä tää suunnitelma on sitten? Pitäisikö mennä? Vajalla. Tää? Klapia hakemaan. Musta tuntuu, että Sakke ei enää rakasta. No. Istu alas. Täällä sitä kato hermo lepää. Niin. Sori, mä en nyt pysty tähän kyllä. Istu alas nyt vaan. Mikäs meillä on tässä valmiissa maailmassa? Jotain ihan hissuksiin, kato. Te ootte niin nuoria vielä. Sitten kun sä vanhenet, niin sitten sä huomaat, että ei se mulkero ole sua koskaan rakastanutkaan. Mitä? Kyllä vaan. Oletko sä koskaan ajatellut, että sä voisit tehdä elämästä ihan helvetin? No, miksi mä sellaista haluaisin tehdä? No älä on naivi. Mikäs miestä kiristää? En tiedä. On vaan niin raskasta. Pelkkää työntekoa ja kärsimystä koko elämä. Mä oon niin jumalattoman väsynyt. Halusin vaan paeta jonnekin tai käpertyä jonkin nurkkaan ja olla vaan, tietsä. Mä oon saatana vankina omassa elämässäni, tajuut sä? Mun täytyy kyllä sanoa, että toi on kerta kaikkiaan niin mittavin määrä paskapuhetta, mitä mä oon ikänä kertakuulemalta vastaanottanut. Voi vittu. Sä et vaan nyt tajua mistään mitään. Sä olet niin kuin sellainen prinsessa ja sitten kun sä suutelit sitä sammakkoa, niin se muuttukin yhdenäkin semmoiseksi paskarantusiksi kalsareiksi.
Mä haluan käpertyä nurkkaan. Mä oon niin väsynyt. Ja mitään tommosta halua. Sä haluat vierasta piirakkaa. Ja sen, että akka pitäisi kerrankin turpansa kiinni ja pesukoneen käynnissä. Eikö näin oo? Tuo se jätkä sielu. Aina kun sun isäs nukkuu, niin mä laitan sen rintakehän päälle puhelinluettelon ja hoen sitten sen korvaa, että kuole. Aamusta sitä aistaa ihan helvetikseen. Tää on sotaa. Sotaa, Sakke. Ja sun kaltaisten hippien takia me ollaan häviämässä tää sota. Meidän pitäisi istua päivät tuolla kivellä dokaamassa niin kuin semmosissa sivistyneemmissä kulttuureissa miehillä on tapana. Mut miten on, Sakke? Silitäksä sä ite vaatteesi? Joo. Kokkaat? Joo. Mä pelastan sus, Sakke. Mä ajan ne hankeen. Herra Jumala, Mikael, nyt on kesä. Hankeen! Nyt me juostaan vapauteen, Sakke. Vapauteen! Kirveilläkö sä meinasit musta päästä? On sinä mulla tyhmä mies. Ei, autoon. Autoon. Miten tässä nyt näin kävi? Herra! Mikäli on enää niin kuin ennen, rakas. Niinkö? Ja paskat!